Maan hallitus piti viime viikolla puolivälitarkastelua ja kehysriihtä. Yhtenä kehysriihiasiana oli se, että päivähoitomaksuja alennetaan tietyissä tuloluokissa. Tällä pyritään poistamaan kannustinloukkuja ja se on tietysti hyvä asia. Mutta kunnille päivähoitomaksujen alentaminen merkitsee noin 90 miljoonan tulojen menetystä. Valtio on luvannut kompensoida kunnille tätä menetystä antamalla osan yhteisöverotuotoista kunnille. Eli valtio luopuu osasta yhteisöverotuotoista kuntien hyväksi. Tämä on hyvä näin. Mutta toisena kompensaationa sanotaan sitten, että kuntien on pakko nostaa kiinteistöveroja. Tässä yhteydessä ei voi puhua kompensaatiosta, koska kuntalaiset ne kiinteistöverotkin maksavat niin kuin maksavat ne päivähoitomaksutkin. Eli reilumpi ja oikeudenmukaisempi tapa olisi se, että valtio tekee kompensaation pelkästään yhteisövero-osuuksia muuttamalla. Tulevaisuudessa sote-uudistuksen jälkeen kiinteistöverojen rooli on kunnille aiempaakin tärkeämpi. Jos nyt nostetaan jo alarajoja, se vähentää kuntien liikkumavaraa tulevaisuudessa ja se on huono asia.